torstai, toinen päivä maaliskuuta ja tässä valmistaudun tuonne Serkun kuivaajalle kaurakuormaa tekemään. Tuon kello 7:50 kohta. Ja tänä päivänä on luvattu puolipäivässä kauhea räntäsadetta ja myrskyä, niin tää mennään ennen sitä tekemään tuo kuorma, kun siellä on niin onnettoman hiras se tuhti kierukka, että jos oikein tuulemaan rupeaa, niin me ei mitään kärrylle, kun se tuuli vie kaikki. Mutta lähdetäänpä katsomaan, miltä siellä näyttää. Vanha tuttu paikka, mihin on ollut ennenkin. Sitten saatiin alku vaikeuksien jälkeen tuo kierrokko pyörimään ja kello on nyt jo 12:00. Eli kyllä siinä vain suttaantuu, kun on tää roikkaa kattella ja muuta vastaavaa. Tosiaan tuo pian tuonne paikalliseen maatalouskauppaan nuo kaurat. Katsotaan nyt kerkiänkö mä. Kuinka paljon mä huomenna kerkiä viedä näitä. Tämä yksi kuorma nyt aluksi ja sitten loput sitten huomenna mitä vi kerkiä. Ja jos sinne jotakin jää, niin se voi se viedä myöhemmin. On jo maaliskuu, eli ensi kuussa voi olla, että ollaan jo pellolla. Vähän on suunniteltu näitä niin mitä tässä nyt laitetaan maahan. Ja Pekko Vainio antoi mulle linkin Kurinkan kaupunkiin järjestämään viljelijäkoulutukseen. Se oli 3 tunnin video, mikä löytyy netistä. Ja se, mä en ole sitä ihan vielä loppuun asti kattonut, mutta niin. Sen verran tärkeä asia, että kyllä se kannattaa kattua ja vähän sen pohjalta saa sitten suunniteltua, että mitä rupeaa tekemään. Täällä Ylistaroskin oli koulutusta, että kaikki on ihan tuttua asiaa. Ja kyllähän ne tuet siitä taas pienenee. Ja vaatimukset kiristyy. Nyt tuloa tänne C-alueellekin, jotta pitää olla kasvipeitteisyyttä tai kevytmuokattua 1/3 talvesta. Eli kyllä sille mun kultivaattorille taisi käyttöä nyt sitten tulla. Ja sitten pitää olla se viljelykierto 3 vuoden välein, että 2 x 2 vuotta saa olla sama kasvi samalla lohkolla ja sitten pitää vaihtua. Kyllähän se hyvä tietysti on, mutta kyllä se niin kuin vähän aiheuttaa päänvaivaa tässä meikäläisen hommassa. Nyt on viimeinen vuosi, kun mulla on nyt sitä sekulia
sille tutun navetalle, että se vastaa nyt sitten yhtä viljelykasvia kierros. Ja viime vuonnahan oli sitä rypsiä ja menisin laittaa tänä vuonnakin, mutta mä en ole nyt varma, laitaanko mä sitä, koska se ötökkämyrkkytilanne on vähän kinkkinen, jotta jos tulee kova kuoriaisvuosi tai muuta vastaavaa, niin niille ei voi mitään. Mutta sitten nyt olisi tarkoitus laittaa jonkun verran jotakin maata parantavaa kasvia tuonne parille kolmelle lohkolle. Ja sellaista yksivuotista. En ole nyt ihan vielä päättänyt, mitä se on, mutta luultavasti tiedän. Ja varmaan pitää noi kesantomaakki kyntää ylhä, ettei niistä tule pysyviä nurmia. Vaikka ne nyt on kesantomaita, varmaan jatkoskin suurin osa, niin silti en mä tahdo niille pysyvän nurmestatusta. Ja turvemaiden viljely tuntuu olevan aika kriittistä nyt sitten tästä eteenpäin. Sehän siinä on tietysti parempaa, että joustavuutta vähän näissä tukiehdot, niitä pystyy niin kuin myöhemmällä muuttamaan niitä asioita, mutta sitten taas se on tosi huono juttu, kun ne tuen maksatukset menee ensi vuoden puolelle, niin se on kyllä huono juttu. Ja se on positiivista taas se, että niitä lohkokohtaisia toimenpiteitä, niin niitä pystyy muuttamaan niin kuin vuosittain. Elikkä nyt oli tämä 5-vuotiskausi, joka nyt sitten venyy 7-vuotiskaudeksi, niin niitä ei nyt pystynytkään sitten muuttamaan niitä juttuja muuksi. Muuta kuin olisi neuvojan kautta saanut muutettua, mutta siinä on vähän ollut vähän tympiä nyt sitten. Mutta nyt niitä pystyy sitten niin kuin valikoimaan vähän vapaammin ja tilanteen mukaan. Ja kyllä nyt pitää vielä vähän perehtyä, että mitä niiden kanssa tekee. Tämä viljakauppa on nyt kyllä tosiaan niin jumis, jotta saa nyt kuitenkin viedä näitä kauroja pois, se nyt on hyvä. Herne olisi yksi kasvi, mutta mä luulen, että sitä hernettä on ensi syksynä sit on pian liikaa. Mä luulen, että tämä vuosi menee nyt ilman rypsiä. Mutta sitten ensi vuonna, kun on kaikki mitä pellosta tulee, niin menee oman puimurin ja kuivaajan kautta. Ja sitten jää se yksi viljelykasvi siitä pois, niin sitten pitää kyllä ensi vuonna laittaa sitten laitetaan rypsiä tai hernettä jompaa kumpaa. Katsotaan nyt, mikä kasvinsuojeluaine tilanne on, miksi muuttuuko ja löytyykö jotakin uutta ja korvaavaa niille kuoriaisille. Tämä viikko, kun nyt on tosiaan jo torstai ja mä olin maanantaina tähän mä nyt oikein olen maanantaina tehnyt. Ei enää edes muista, mutta kumminkin tiistaina mä olin kuvaamassa yhden erilaisen YouTube-video, mutta mä en ole nyt sitten ihan varma
se ei mennyt kyllä ihan niin kuin mä suunnittelin, että saa nähdä minkälaisen video ja minkä käyttöön mä sen nyt sitten teen. Eilinen päivä meni sitten siinä vähän yhtä sun toista tupahommaa ja muuta vastaavaa kuvaustakin siinä oli ja niin se meni siellä. Ja tänä päivänä nyt pitäisi tehdä tätä kaurakuormaa ja sitten mennä käymään Seinäjoella sitten sen jälkeen. Ja sellaista. Päivällä ei nyt, että 3 rupeaa satamahan räntää. Eilen oli, että 12 aikana. Nyt ei ole kello vielä 10:00, niin nyt jo alkaa satamaan. Oi moi!
valmis kello. Varttia vaille 10 ja kuorma on valmis. Ei tässä nyt niin mahdottoman kauan mennytkään. Pressu pitää saada päälle. Lähtiä kaupunkiin nyt.
käytyä tuolla Seinäjoella. Ostin uudet talvityöhaalarit IKH:lta. Mun patrollimerkkiset. Askoja tuntuu nyt olevan joka lähtöä. Mulla oli ne edelliset haalarit, oli mastikahaalarit ja mulla oli saanut silloin, kun ostin tuon puipurin, eli se on 90 alvella. Elikkä ehkä oli aika ostaakin uudet haalarit. Näistä oli 30% alennuskin, niin enää mulla olisi kovin kalliit. Niissä ei ollut kuin yksi tasku tässä ja sitten täällä. Täällä oli pari taskua tuossa. Ja polven reiden päällä ja mikä joo ja tuota niin oli aika köppä. Tässä on kyllä taskuja ja kännykkätaskuja ja kaikkea muuta. Nyt on hyvä mennä tekemään jyväkuormaa. Nyt on viides päivä sunnuntai, viides päivä maaliskuuta ja tähän loppuun pieni kommentti tästä viikon tapahtumista. No silloin torstainahan mä tein sen kaurakuorman ja käytiin sitten siellä Seinäjoella. Ja sitten mä tein vielä iltapäivällä toisenkin kuorman niihin kipoihin, kun siinä oli sopivasti, ettei sitä lunta satanut. Eihän sellainen pieni lumisade nyt mitään sille tietysti tee. Mutta on se tympiä siellä pölys ja lumisateessa, niin siellä on joka paikka pölys sitten. Mukavaa tehdä ihan hyvällä säällä niitä kuormia. Perjantaina vein niitä sitten sinne kauppaan ja sinne siiluhon. Jäi vielä sen verran, että pitää mennä lapioomaan. Sitten on vielä jonakin muualla vähän lisääkin, mutta ne saa sitten vielä myöhemmin. Vähän arvellutti, mitä ne painaa, kun se syksy oli kauran puinnin suhteen, mitä oli, mutta ne painoo 60,6 kiloa ne kaurat, ettei ne mitään kahuja kyllä ollut. Joo, tässä nyt eilinen päivä meni taas vähän kuvaushommissa sun muuta, mutta ja tämä päivä pidän tähän lepopäivä, että mitä nyt pannuhuoneella käyrähän. Ja ensi viikolla pitäisi suunnitella ne viljelysuunnitelmat ja ensiksi laittaa peltotukeen viimevuotiset. Toi tapahtumat, kun ne vähän pakkaa jäädä, niin nyt olisi korkein aika. Ja sitten pitää suunnitella tulevaa ja sitten niin vielä tilata laitteluihin aiot. Mutta se oli puhe siitä Pekon linkkaamasta videosta, niin mun pitää katsoa sekin vielä loppuun. Ja voin sitten vielä vähän siinä sanoa lisää omista ajatuksista ja palataan ensi viikolla johonkin vaiheessa sitten asiaan. Se on. Heippa nyt sitten.